Moi vaan. Taisi ollaan tutussa paikkaa. Maailmaa paossa. Samassa cornerissa niin kuin aina ennenkin. Joo, nyt olisi semmonen jutska, että mä löysin tuolta ulkoa parkkipaikalta, niin mä luulen, että nämä on noita saarnivaahteran oksia. Ja siellä on nyt ollut niin paljon lunta tullut kinoksittain, että saarnivaahteran alaoksat on viottuneet siinä. Lumiaura on vedellyt siinä menemään, niin ajattelin, jos näitä koittaisi juurruttaa. En tiedä yhtään, mitenkä saarnivaahtera, jos tää nyt on sellainen, niin juurtuu. Mutta ajattelin testata. Lähdetään siitä liikkeelle, että meillä on tässä kunnon sakset. Edetään tosta vanha oksan kohta pois. Vedetään jostain tosta. Vähän tolleen vinottaen. Näin. Sitten heitetään tää menemään. Ja sitten otetaan täältä samalla lailla niin jostain tosta kohtaa. Niin. Tuollainen viistoleikkaus, viisto tuore uusi leikkaus. Ja heitetään tääkin nyt sitten vesilinnuille. Ja oikein on murtunut tolleen, niin joudutaan, no, pitäisi ottaa melkein tuosta silmun kohtaa, mutta pidetään tosta. Noin. Joo. Katsotaan, josko me saatais näistä jotain aikaiseksi, että sinne tulisi vähän juurta. Jos sen saisi sitten vielä kasvamaan. Sitten meillä on tässä vettä. Tää on tää. Nyt mainostetaan pikkusen tää partaeija. Purkki. Sitten meillä on tämmöstä Neodorfin pistokkaiden ja taimien juurrutus tämmöstä uutetta. Tässä neuvotaan, että se pitäisi tökätä tonne multaan, mutta mä ajattelin ensin kokeilla sillain, että laitetaan sitä tänne. Ja testataan ensin niin. Ja sitten jos se alkaa juurtumaan, niin sitten vasta laitetaan se multaa. Tää on mun mielestä tuolta, olisiko tää Kodin terrasta ostettu joskus aikanaan. Ja tää on ihan kätevä tähän. Niin meillä on tässä tämmöstä epämääräisen näköistä vaaleita jauhetta. Älkää nyt. Noin. Älkää nyt luulkos liikoja. Mutta se laitetaan tonne astiaan ja vähän hämmennellään. Katsotaan mitä tästä tulee. Lähtisikö se juurtumaan todellakin? Olisi kyllä hienoa, saisi niin kuin tästä kaksi tämmöistä tanakkaa tainta, jotka voi sitten lumen ja kun lumi lähtee, niin sitten voi istutella sen tuonne pihamaalle. Tää on aika pieni, mutta laitetaan tääkin. Mä mietin, että pitäisikö tää tökätä tuonne suoraan multaan, olisiko siinä mitään. No, laitetaan se tuonne nyt hetkeksi aikaa juurtumaan. Mutta tossahan oli siis se niin kuin juttu, että saadaan noin uudet leikkauspinnat, niin kun nämä on, näistä nyt ei tiedä, ja nämä on muutenkin tämmöiset tosi repaleiset, niin näistä ei osaa sanoa, että lähtisikö toi, jos sen olisi tykännyt tollasena suoraan, niin lähtisikö se millään muotoa sieltä enää kasvamaan, niin
Sitten kun meillä on uudet leikkauspinnat, niin se saa eri tavalla sitten sitä ravinteita ja muita. Ja mä luulen, että tämä on toimivampi juttu. Toki nääkin voi, jos nyt haluaa, niin tökättää vaikka tuommoiseen märkään multaan ja pitää sitä kosteena, niin ehkä se sieltä sitten saattaa jostakin oksanhaulasta lähteä. En tiedä. Sitä voi testata. Sehän nyt ei riitä tässä, että silmut aukeaa, vaan pitäisi oikeasti niin kun lähteä sitä juurta kasvaan. Niin se on vähän hankalampi homma, että silmuthan saa aukeamaan, mutta se, että miten se sitten siitä lähtee, niin pidetään sormet ristissä. Toivotaan parasta. Moi.